Minun nimeni on Ville Masalin. Synnyin ja kasvoin Suomessa ja vuonna 1989 valmistuin Helsingin yliopistosta oikandiksi. Ja itse asiassa aika lailla heti sen jälkeen sitten muutin tänne Kanadaan ja menin täällä takaisin lakikouluun ja valmistuin täältä. Ja sitten 95 vuodesta asti mulla on ollut oma lakitoimisto Torontossa, Kanadassa. Näiden vuosien aikana mä olen tehnyt paljon yhtiölakia ja liikelakia ja yhtiölain puolella esimerkiksi firmojen perustamisia, tytäryhtiöiden perustamisia suomalaisille firmoille, mutta tietysti myöskin paikallisia firmoja ja sitten yhtiöiden uudelleenjärjestelyjä ja liikejuridiikkapuolella semmoisia, mitkä on ehkä relevantteja suomalaiselle yritykselle, niin olen tehnyt paljon erilaisia agentuurisopimuksia, jälleenmyyntisopimuksia ja myöskin lisenssiointisopimuksia ja sitten ihan tämmöisen kaluston tavaran myyntisopimuksia myöskin. Ja myöskin sitten toinen puoli, jota olen tehnyt, on työsopimuksia näille yhtiöille, joita olen edustanut heille työnantajana. Muutama, mitä mä olen nähnyt eniten, on ensinnäkin sellainen, että annetaan jollekin yhteistyökumppanille, edustajalle tai jälleenmyyjälle yksin oikeus vaikka esimerkiksi koko Kanadan alalle ja myöskin pitkällä sopimuskaudella. Ja tietysti se ei haittaa mitään niin kauan, kun asiat hoituu ja myynti sujuu, ja tietysti se on se tarkoitus aina alussa, mutta sitten jos myynti ei rupeakaan sujumaan sillä lailla, kun tämä päämies on ajatellut, niin saattaa olla vaikea päästä eroon tästä edustajasta tai jälleenmyyjästä, tai ainakin saada hänen tilalleen tai sen tilalle sitten joku, koska saattaa tulla vaateita aikaisemmalta, että hänellä on vielä oikeudet Kanadaan, ja se on yksi, mitä on nähnyt useampia kertoja. Ja sitten myöskin jälleenmyyntisopimuksissa olen nähnyt sellaista, että on tehty sopimus ilman minkäänlaista minimimyyntivelvoitetta. Ja tietysti minimimyyntivelvoitteella on ensinnäkin kannustava vaikutus tälle jälleenmyyjälle, jos hän tietää, että se täytyy saavuttaa tai muuten ei sopimus jatku. Mutta sitten myöskin, jos ei sitä ole ja se myynti ei suju niin kuin päämies odottaa, niin saattaa olla vaikeampi päästä eroon tästä jälleenmyyjästä. Ja sitten vielä viimeisenä esimerkkinä näistä sudenkuopista sellainen, että ei ole joko ollenkaan kilpailukieltoklausuulia sopimuksessa, tai jos se on, niin se on lyhyehkö tai sitten vähän epämääräinen. Ja jotta kilpailukieltoklausuli olisi täällä täytäntöön pantava ihan oikeudessakin, jos siitä tulee riitaa, niin sen pitää olla rajoitettu sekä ajallisesti että maantieteellisesti. Ja jos ei se ole, niin jos se asia menee oikeuteen, niin oikeus ei anna sille lain voimaa semmoiselle klausulille. Eli se on tärkeää olla oikein hyvin tehty. Ja sitten myöskin se, mitä siellä pitäisi olla nimenomaisesti mainittu, on oikeus saada oikeuden tuomioistuimesta kieltävä tuomio, joka kieltää sen tai kieltää sen kilpailun, ja se on usein se ainut tapa, joka on tehokas tapa lopettaa se kilpailu. Ja nämä on niin kuin ne ehkä, mitä on eniten nähnyt liikesopimuksessa sudenkuoppina. Siinä suunnilleen $1,300–1,500 se kokonaiskustannus tulee, mukaan lukien kaikki kulut, ja oikeastaan ihan riippumatta siitä, onko se provinssin lakien perusteella tehty tai sitten liittovaltion lakien perusteella. Se on ensinnäkin semmoinen tilanne, tietysti jos haluaa, että on läsnäolo
itse läsnä täällä Kanadan markkinoilla, niin totta kai oma tytäryhtiötoimisto on aina tavallaan parempi siinä mielessä kuin joku edustussuhde. Sitten myöskin se on tärkeä tapa lakipuolelta rajata vastuuta. Nyt jos suomalainen firma tekee täällä bisnestä, liiketoimintaa ja sitten tulisi joku vahingonkorvausvaade ja sopimukset ostajien kanssa tai osapuolen kanssa on suoraan sen suomalaisen firman kanssa, olkoon siellä käytetty sitten edustajaa tai välissä, niin silloin se vastuu siitä menee takaisin sitten sinne suomalaisen yhtiön ja kaikki sen suomalaisen yhtiön omaisuus on sitten myöskin vastuussa siitä vahingonkorvauksesta, kun taas jos on tytäryhtiö perustettu, niin pystytään rajaamaan se vastuu tähän kanadalaiseen yhtiöön. Ja sitten vielä yksi syy, mikä kannattaa ottaa huomioon, on se, että saattaa olla helpompi hankkia paikallista rahoitusta, jos on Kanadassa perustettu firma sen sijaan, että olisi suomalainen tai ulkomainen firma. Niissä laissa itsessään ei ole hirveätä eroa. Tämä on tosiaan liittovaltio, eli täällä on osakeyhtiölaki sekä jokaisessa provinssissa oma ja sitten myöskin liittovaltiopuolella oma. Ja ehkä se suurin ero, mikä niissä on käytännössä, on se, että kun on liittovaltion mukaan perustettu yhtiö, niin se on taattu sitä, että se pystyy toimimaan joka puolella Kanadaan, kun taas ilman mitään lisää rekisteröintiä, kun taas jossain provinssissa, olkoon se Ontario, BC tai mikä muu provinssi tahansa, niin siellä rekisteröity yhtiö, niin se joutuu erikseen sitten vielä rekisteröitymään jossain muussa provinssissa, jos myöhemmässä vaiheessa toiminta laajentuu sinne. Oikeastaan kaksi asiaa. Toinen selvästi merkittävämpi kuin toinen. Jotkut ihmiset on sitä mieltä, että liittovaltion mukaan perustettu tai liittovaltion lakien mukaan perustettu yhtiö on jollain lailla arvokkaampi tai sitä arvostetaan enemmän. Suurin osa liikeihmistä ei anna sille kovin isoa arvoa, mutta se missä sillä on eroa on nimenomaan sen nimen suojauksen osalta, koska liittovaltiolakin mukaan perustettavassa yhtiössä se rekisteröinti tulee olemaan voimassa joka puolella Kanadaa, niin se meinaa myöskin sitä, että se nimi tulee suojatuksi joka puolella Kanadaa. Sen takia on myöskin vähän vaikeampi saada joku haluttu nimi hyväksytyksi liittovaltiotasolla kuin provinssin osalta. Mutta sitten kun sen saa hyväksytyksi, niin ainakin tietää, että sitä nimeä voi käyttää joka puolella Kanadaa. Ja kun taas pahimmassa tapauksessa provinssin lakien mukaan perustetun yhtiön osalta saataisiin käydä niin, että se yhtiö perustetaan Ontariossa tai jossain muussa provinssissa ja sen toiminnan aloittamisen jälkeen jossain muussa Kanadan provinssissa joku ihan toinen yrittäjä aloittaa toimintaa samalla tai hyvin samanlaisella nimellä. Ja sitten myöhemmin tämä suomalainen firma haluaisi laajentaa toimintaansa siihen provinssiin ja saattaakin olla tilanne sellainen, että se ei ole saatavilla se nimi enää siellä provinssissa ja sitten joutuu keksimään jonkun lähelle tai jonkun aivan muunlaisen nimen. Ja kulupuolella sitä nimestä myöskin sellainen ero, että jos varsinaisessa liiketoiminnassa käytettävä nimi, kun brändinimi tavallaan on aika lailla just se sama, mikä on yhtiön nimi, niin liittovaltion lakien mukaan perustetussa yhtiössä se suoja tulee tosiaan yhtiön perustamisen yhteydessä ilman, että tarvitsisi tavaramerkkiä rekisteröidä, kun taas jos provinssin osalta haluaisi sen suojan nimelle koko Kanadan laajuisesti, niin sitten pitäisi vielä sen yhtiön perustamisen jälkeen rekisteröidä tavaramerkki ja se on aika pitkäkin prosessi saattaa mennä jopa vuosi siinä rekisteröinnissä ja kustannuksiakin saattaa tulla parin tonnin paikkeilla. Se on se suurin ero ja etu, hyöty, haitta, mikä niillä on.
Mä sanoisin oikeastaan, että se ei ole mikään tietty yksityiskohta, vaan kun yleisempi sopimuskulttuuri liittyvä ero. Suomessa on tapana tehdä sopimukset aika lyhyinä ja tietysti niin kauan kuin asiat hoituu hyvin, niin sillä ei ole tavallaan mitään väliä, mutta sitten jos ne ei hoidu, niin sillä, että onko se semmoinen suomalainen lyhyt sopimus tai Kanadan tyylinen, kanadalainen aika pitkäkin ja yksityiskohtainen sopimus, niin sillä on siinä vaiheessa sitten eroa, koska semmoinen lyhyt sopimus jättää enemmän asioita epämääräiseksi ja enemmän varaa tulkinnalle. Ja sitten täälläkin, samoin kuin Suomessa, niin on tämä yleinen periaate sopimuksessa, että sopimusta epämääräisessä tai epäselvässä tilanteessa tulkitaan sen sopimuksen laatijan etujen vastaiseksi. Ja tietysti jos se on suomalaisen kaavan mukaan tehty tavallaan se sopimus, niin suomalainen firma katsottaisiin silloin yleensä sopimuksen laatijaksi. Ja on hyvin tärkeää, että on Kanadan lakien tai Kanadan tavan mukaan tehty sopimus. Ja ihan vielä niin kuin esimerkkinä tästä asiasta semmoinen, että suomalaisessa sopimuksessa hyvin usein niin saattaa olla, että siellä sanotaan tietysti sopimuskaus, mutta myöskin, että miten se voidaan irtisanoa, mutta ei sitten ollenkaan käydä läpi, että mitkä on sopimusrikkomuksia, kun taas täällä on tapana olla aika pitkäkin lista asioita, jotka katsotaan sopimusrikkomukseksi. Ja siinäkin taas epämääräisyys saattaa johtaa vaikeuksiin myöhemmin, jos riitoja tulee. Ja mä sanoisin, että se yleinen periaate, sopimuskulttuurin erilaisuus, se on se kaikkein tärkein asia muistaa.